Steveillä alkaa kevätjuhla 5:ltä ja tää on taas tällaista säätämistä nyt toiselta osapuolelta, joka piti tulla kevätjuhlaan, Viivin ekaan kevätjuhlaan. Se olisi tärkeä juttu Viivillekin, että siellä olisi myös toinenkin vanhemmista mukana, mikä olisi niin kuin tärkeetä, mutta hän ei nyt vaan ehdi paikalle, niin hän ei ehdi. Ja tästä oli sovittu jo niin kuin aikoja sitten. Että kyllä tässä niin kuin ottaa päähän suoraan sanottuna. Tämä on tosi haastavaa. Just tämä, niin kuin, että kun on pieni lapsi, vanhemmat eivät ole yhdessä ja sitten pitää järjestellä ja hoitaa näitä kaikkia juttuja tässä. Niin kuin, ja milloin aina lapsi tulee toiselle ja milloin taas toiselle. Ja tämä on tällaista säätämistä ollut niin kuin, tosi... Tämä ei silleen ole toiminut suunnitelmia mukaan, miten oltiin sitten sovittu. Ja sitäkin pitäisi tässä nyt hoitaa. Se on nyt tänään. Mä haen mun uuden kämpän avaimet, johon mä siis muutan huomenna. Ja täällä on aivan mielettömän ihana ilma. Aurinko paistaa 18 astetta ja hyvä fiilis. Oli kyllä niin kuin tosi hankala nukkua toista vikaa yötä tuossa asunnossa. Pahvilaatikoita. Elämä pelkkää pahvilaatikkoa ja lauantai mä muutan, mä lähden menneisyys ja tuon oven taakse. Ja uusi alkaa. Joo, tän piti olla tänään valmis. Probleema on nyt se, että siellä on edellinen asukas aiheuttanut isot vesivahingot koko kämppään. Lattiat on pitänyt valaa uudelleen. Vessat vuotaa. Seinät maalataan, lattiat vaihdetaan. Kaikki on suoraan sanottuna niin kuin kesken. Ja mulla on nyt katastrofi tästä, koska mulla aamulla alkaa 9:ltä muutto. Ja toi kämppä on täysin niin kuin kaaoksessa. Että joo. Eli nämä tyypit, mitkä nyt siellä remppaa, ne tulee myös huomenna. Aamusta sit laittaa vielä asuntoon loppuun, mutta siis mulla on ihan katastrofi kiire tässä, kun mun piti aloittaa jo kaikkia sitten, kun lapsi tulee nyt tässä. Pitäisi ensi viikolla olla asuntokuosissa ja huomenna on lauantai. Niin mitä tästä nyt tulee? Oi pyhä Sylvi! Kun siis mun piti mittailla tuolla katella, että mitä mä laitan mihinkin huoneeseen ja niin poispäin, mutta nyt se on sitten koko homma. Homma on nyt vähän niinku, tässä ollaan vähän niinku liemessä. Että. Just tulin vielä mahtavin fiiliksille, että jes mä tuun kattoo tänne. Mä olin sille, että lattiat on irti, kaikki niinku, ei voi muut niinku, nyt vois niinku kiroa taas vaihteeksi tätä niinku koko hommaa. Mä paljastan teille karun todellisuuden mun asunnon lämpötoiminnassa. Tässähän pitäisi olla valoa, mutta on muussia. Se ei toimi. Lisäksi tässä koneen sisällä olevat, mistä pitäisi toimia mun asunnon lattialämmitys ja kaikki, niin se on niinku syöpäinen. Että. Mä näytän kohta. Eli tästä näette mun tämän homman. Tuolla menee toi. Se on paskana. Ja tää koko höketi on syöpynyt. Ja täällä on siis jotain muutakin vikaa. En tiedä mitä kaikkea täällä on, mutta siis täällähän ei toimi mikään. Ja tää mittarihan nyt, niin kuin näette, niin täällä ei siis toimi suoraan sanottuna mikään. Tää on niin kuin ihan kivan näköinen. Päivä. Ja tärkeimmät tavarat on täällä. Nyt on siis muuttopäivää. Mä oon täällä uudessa kämpässä. Tää jättää tänne saada kaikki.
Joo, mä oon tuonut tärkeimpiä tavaroita tänne nyt ja muutto on alkanut mun vanhassa kämpässä. Kaikki on pakattu ja täällä on aivan älyttömän kuuma. Siis suoraan sanottuna on kuin paistin uunissa, heviä kuin muutta. Mutta kämppä ei ollut siis vieläkään ihan valmis. Siellä duunataan vielä. Ei oven karmeessa. Tai siis ovissa. Ovi on vielä maalailtu. Ja ovissa on jossa kiinni kahvoja ja pöhellä on tuolla toisessa makkarissa. Ja kaikki nuo lamput, niitä ei saada vielä kiinni, kun katossa ei ole mitään muuta kuin piuhoja. Että. No, kyllä tämä tästä. Muuttoautojen pitäisi mahtua tänne. Muuttoautot ei mahdu tähän, kun ei pääse ajaa, kun mulla on niin helvetin paljon tavaraa. Voi hemmetti, asuntoa säädetään vielä, lattialistoja ja vessat tullaan korjaamaan maanantaina, nyt on lauantai, mä oon niin kuin aivan katastrofin partaalla tässä hermoraunioon. Lisää tavaraa. Ja ne nyytit kaikki tuonne. Vessan pönttö on irti. Tää koko homma heiluu. Ja se vuotaa ja tää vessa menee kokonaan remonttiin. No, astianpesukone soitetaan keskellä eteistä. Se piti laittaa, mutta mies, joka täällä oli korjaamassa, nyt oli vaan silleen, että hän lähtee nyt kotiin. Terve! Tässä on nyt ihmiset mun ainoa peili koko asunnossa.